Moi, mä oon Kiia. Ja nyt mä näytän teille, miten helppoa katulupahelposti.fi-palvelun käyttö on. Käydään tilaus läpi vaihe vaiheelta. Ekana täytät kohteen osoitteen ja tarvitsemasi työalueen koon. Heti tässä vaiheessa näet jo alustavan hinnan. Seuraavaksi täytät omat tietosi. Sitten ilmoitat keston, toivottu aloituspäivä ja arvioitu valmistuminen. Palvelun hinta määräytyy automaattisesti keston mukaan. Tässä valitset tarvitsemasi lisäpalvelut, esimerkiksi työmaa-aidat tai siirtoautovalmius aloituspäivänä. Jos sinulla on kiinteistön valtakirja, voit liittää sen tässä, tai ilmoita meille isännöitsijän yhteystiedot, me hoidamme valtakirja-asiat puolestasi. Kerro lyhyesti, mitä olet tekemässä. Esimerkiksi nostotyö nostetaan IV-laite rakennuksen katolle. Käy yhteenveto läpi ja lähetä tilaus. Valmista tuli. Eikä mennyt kuin muutama minuutti. Näin helppoa se on. Muista, että voit tehdä tilauksen myös puhelimitse. Äläkä huoli, jos ei sulla heti kaikkia tietoja valmiina. Niitä voi täydentää myöhemmin. Ja me ollaan yhteydessä, jos tarvitaan jotain lisätietoja. Kokeile itse, kuinka helppoa se on osoitteessa katulupahelposti.fi. Nähdään siellä! Katulupahelposti.fi. Katulupahelposti ilman säätöä. Paras tapa hankkia katulupa on katulupahelposti.fi. Sujuva, palveleva ja edullinen muista siis. Katulupahelposti.fi.